MBX olematon 2017. Pikkis pykäläs. Näillä mennään. Yeah. Ei oo viikopäivän väli tai oo rappio taidetta. Pitäskö joku tulla saksilla katkaise? Suosituksis pyörin kuuluisat 12 askelta. Ne askeleet on takova se kautta kantiksi. Se on latu auki EST 17. Enkä sitä pirtele edelleenkään kortilosta. Tehkä läskelle tilaa, käsil tiski täyteen tilaa. Tupla V, tupla tuoppi, jäitä kiitos. Ratkesäkin liitos, koko vittu jengi liidos. Nunna life, matafakka kun ei kunto kestä siitos. 94 pitki päivä, kuluta patiksi pöytä. Painu vittu sitä edestä, että moodi sisä löytää. Jos päivis laske toista, näet yli 50 sävy uskust. Ja se pure valkoinen huolehtii loputtomast nousut. Joten nyt neiti ATM, se ei meina pankki mahtii. Vaan sitä kun dippaa sua suoraan äästy mauttiin. Suoraan äästy mauttiin, tajuks sä? Perseestä suuhu, yeah. Rap pikkis, yeah. Check it. Tässä on pidetty jo jonkin aika ykköspalli. 100 prossa stagea kun raava pelkkä jahti. Sama sakki mahtuu sahti nautti vaan. Eikä ikin mitään ongelmaa kun joka pullo auki saa. Kuuntele soundin kun pullo kaula sihataa. Ja aika saatta varma sinisen valot taas vilahtaa. Pihal taas minä sekä poliisi. Mut siinä tekee virhe kun ne kela et mä novisi. Ja vaikka olisiski niin täällä on jätkä fiksu pia nopeampi ja vahvempia kuin siika sovinisti. Ja siinä on aina riski, pidä kurissa riski. Who let the dogs out? Tyhjentyy koko tiski. Ja silloin tyytyväisen pysyy pikkiski. Ympäri pyöree, kun aivan ympäri pyöree. En saa antaa vaikuttaa, kun meikäl yö työt ees. Pidä vittu safka taukas, ei meikä syö ees.